On täällä. On täällä, vaikka on hiljaista. Istun rappusilla. No niin, nyt on tehty päivän työt. Päivän työt on tehty. Kato, mitä pilviä on Savossa. Mehtävanikki sopi saitta on tänä suona. No niin. Hirmu kuuro oli äsken. Tunti sato vettä. No niin, moro moi. Moi moi. Terve terve. Kova on tuo uko ilmoitus. Ei uko ilma ollut. Sade oli kova. Tuolla. Näkyy pilvet. Ei tänä päivänä ollut. Aamulla oli aika viileitä. Kalametrasta oli lämmintä aamulla. Kalametrasta oli lämmintä. Pitää huomenna korjattua. Ressu pitää huomenna korjata. Joo. Käki kukkuu. No niin, tämmöset. Tänäpänä on päivämenässä ollut. Sitä video tullaan tämän päivän touhusta. Vuotakkeen vuotta. Tullaan puolen tunnin juttu tullaan. Katsotaan, miten me tänäpänä ostin. Ei siinä meni monta sataa euroa taas. Ei meni monta sattoa euroa, ei mennyt. Mitä siitä mennä uvasti? Katsotaan. Öljy. Näin tarkkana miehenä litra osti öljyä. Litra osti öljyä näin tarkkana miehenä, kun ei kelekään tulla ajettu ennen. Noin rimmerihän pitää sejata. Autoöljy piti laittaa viimeisenä. Käyttäkää oikeita takstaatiöljyä. Ei autoöljy käy. Nyt oli pakko laittaa. Pakko oli laittaa. Ja sitten tämmönen. Troffi. Tämmönen rohu. Tänne peltikautalle oli muualle. Vittu, kun taittaa ennen loppu tuo. Laittaa loppu ennen tuo pelti kattaminen läpi, kun meikö se elämä. Joo, sitten sulakkeita ostin. Sulakkeita tässä on sulakkeita. Mini sulake lajitelma, no, tässä on kaikki tämmössä. Siinä on vaikka minkälaista. Joo. Sulakkeet piti ostaa, kun moka sattuu tuossa. Sitten on tässä pellikatolähän tätä. Tää on kirjo. Mikä tää on kirjo? Tektons kirjo. Mutta tääkin on pellikattomaali. Pellikattomaali. Ei tää tule. No, tuonne laiton. Tuohon. Hapanen sen peltikattoon voitin laittaa. Jos vaan jaksaa laittoa, tuon hapanen sen peltikattoon ennen kuin loppuu. Mennään läpi tuo reikä. Reikä läpi. Tässä otin tämmöisen akun ostin. Tuossa, tässä on akku. Joo, tämmönen. Mie en tiedä kävikö tää. Oikeastaan lussa on. Tässä kahtuu tuo. Lussa on takana vasemmalla. En tiedä, käypikö tuo. En minä hapota tätä. Ihe pitää hapota. Minä hapota ihettä. Vasemmalla takana lussa. Katotta. No, minä otan avmentosta ja... Katotta. Otan tää huono lähtemään käyntiin tää pyörä. Mikä se... Helekkari, se hävisi reikki. Huono tämän käyntiin tämä. Eikö lähde pois? No, eihän se mitään lähde. Vasemmalla takana lussa. Vasen takana lussa. Katsotaan, käypikö tämä. No, tämähän käypi. Vasen takana lussa. Ja oikealla on tuo miinus. No niin, sen pitäisi käydä. Joo. Joo, semmonen.
silleen käy tuota, mulla viikko sitten, että huomasin, että tästä on loppu virta. Virta loppu pyörästä. Tästä pyörästä loppu virta. Voisin tarttumaan tuota ja se sanoo, että lähenkö vai en lähe. Joo, tämmöstä. Katsotaan, mitä tehdään. Mitä tehdään seuraavaksi. Joo, tota. Niin minä ottaisin tuosta akusta vielä. Pitää kertoa sen verran, että minä ottaisin, että pitää ostaa uusi. Minä ottaisin uuden akun tuota. Jos tuota käpi. Käpi kemppoilemaan käpi tuota. Temppoilemaan, niin pannaan uusi sitten. En ole hapottanut, mutta kun käypi. Onpa hyvä käyn kukinta on siellä. Kokunta. No niin, tämmöstä on tällä. Tullonkaan tätä sai. Tullonkaan tätä sai, en tiedä yhtä. Mutta täällä päästää tälle aurinko, mutta tuo saattaa tuo pilvenreuna. Pilvenreuna saattaa sattukin täällä. Ei tää tiiä, mut tämmöstä on, tää on perjantai. Tämmöstä on perjantai. Täällä. Itärian tunnumassa, eläkö nyt pelätä, ei tänne Venäjään tule. Ei tule, on sen verran matko. On tässä pitkä matka Venäjälle. On pitkä matka, mutta katsotaan, mitä tämän päivän sai. Katsotaan tämän päivän. Perjantaipäivän sai. 3 milliä. 3 vai 4 milliä, kun tuossa on. Tuossako se on se? No niin. 3 milliä, 4. 3-4 milliä paikkaa tämän päivän sai. On. Se on ihan mukava. Se on mukava piristys tuonne. Ei tarvitse kastella. Letku on mitään nyt, mun näköä tässä kuvassa. Letku on. Joo. Ei tiedä minkä en tullu heinäkuun olemaan. Minkä en tullu heinä, miten kuiva. Mut käet kukkuu täällä. Joo. Ajattelen tänne hyvin kuuluu tähän. Kukkuu. No niin, semmoista. No niin, kiitoksia. Kiitoksia kaikille tuota niin. Video tullu tuota tänä päivänä konepäiville. Konepäiville videoita tullu. Toimusta on ollut kuulma. Toimusta on ollut tuota niin. Katsotaan mitä tullaa siitä. Mitä tullaa ja mitä ei tule. Joo. Tykkäätä. Toivottavasti tykkäätä vaan. Katsotaan. No niin. Moi.